Mun työssä parasta on monipuolisuus. Tää on tosi vaihtelevaa tää työ. Viittomakielen ohjaajana tarvitaan sellaista oma-aloitteisuutta ja sitten täytyy pystyä olemaan esillä, kun viitotaan, että täytyy olla uskalias. Ja sitten tietenkin semmoinen ennakkoluulottomuus on todella tärkeä, että pystyy menemään sellaisiin tilanteisiin mukaan ja olemaan myös avoinna. Vapaapäivä. Jalkapallo. Päivä. Ei jalkapalloa. Vapaapäivä. Viittomakielen ohjaaja pystyy toimimaan kuurosokean, kuuron, kehitysvammaisten avustajana päiväkodeissa, palveluasumisessa, kouluissa tai sitten ihan niin kuin vaikka sen kuurosokeen omassa kodissa. Viittomakielen ohjaajan työ eroaa tulkin työstä sillä tavalla, että tulkki puhtaasti tulkkaa sitä kieltä toiselle kielelle. Ja sitten viittomakielen ohjaaja on se, joka avustaa ja ohjaa ja auttaa sitä asiakasta. Kommunikointitavat, mitä voi käyttää, niin on tietenkin kuvakommunikaatio. Sitten on taktiiliviittomakieli, mitä käytetään kuurosokeiden asiakkaiden kanssa. Tapani on asunut tässä näin reilu 20 vuotta ja että on niinku ihan täysin tuttuja kaikki paikat. Musta se on niin toimivaa se meidän arki, että mä tykkään siitä.